varmaan matkalla tuonne Sokojalle tuollaisen BMW-kuninkaan luo. Tota, sillä on varmaan sillä on aika kattava kokoelma noita BMW:tä. Ja tosiaan, tota, että siellä on kaikkea erikois 535 tai niin M535, semmoisen E28 ja muuta herkkua. Tota, no syy miksi mä lähdin sinne käymään näin, niin just tuon laatikon nostin pitää viiä näin. Ja sitten tota, onhan se kiva käydä jossain muuallakin vähän tutustumassa näin, että vaan omalla pojalla. Det här var det 535. Yes. Ja. Ja, det här är 540 det här. Ja. Oj helvete, det var mycket i vattnet. Ja. Det var det diesel var det nurko. Ja. Ja. Och Kleinbus. Ja. Heritti lato löytyi he. Joo. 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 Ja to Harri di he Amazonen kuari. Joo. Joo. Tie toppati fiin saata tiile. Ja toi hyllun oli. Joo, joo. Joo. Kyllä. Joo. No en greijun. Vanska du sitä edellyft? Vanska du... Va? Ja tulee halle. Ja nyt jos kohdat, missä heidän ryhmän jerro? Joo. Haluat ei föysi tavaraa? Joo. Varmaan kun on teillä kaiken pappi. Joo. Kyllä tuonne greijun. Joo. Joo. Ja det är Merso. Mm. Ja. Lorinsen. Ja. TDS. 535. Det är 535. Tämä vähän osia meiltä puuttuu. Että tota, ne ei ole vielä tullut maailmalta, mutta kun ne tulee, niin päästään jatkamaan. Tästähän tulee niin ralliauto kanssa, niin kun se ajetaan niin ralliautoluokassa sprinttiä, niin mä nyt laitan kaikki nuo rallivarusteet samalla, että tripit ja sitten toinen penkki. Ja muuten, olen muuten penkikin ostanut tota justiin, tota, että ne on matkalla tänne mun pajalle, että tota, tuli kaksi kappaletta noita Bimarkon penkkejä hommattua. Pikkasen pultteja, että saa ton rumun kassaa. Tässä vaan järjestellä laatikoihin kohta, että ne löytääkin oikein. Lähteekö irti? Laitamme nämä pölykarbonaattilasit. Tai sitten käytetäänkö me normaalia lasia. Mä tykkäsin normaalista lasista, kun kaikilla rupeaa olemaan pölykarbonaattia. Tää on pikkusen erilainen, vaikka ne vähän painoa tota, tulee lisää, mutta se jotenkin tuntuu semmoisen normaalia autolta, eikä semmoiselta halavalta lelulta niin sanotusti. Samaan noiden lasikuituhommien kanssa, tota, että mielellään käytä peltiä, tota, ettei sitä lasikuitua. Lasikuitut yleensä aina repsottaa jostain ja ne on semmoisia, en tiedä. Tulee vaan semmoinen fiilis. Ja sitten tää 12 ruvetaan tekee tota pakoputkille tunnelia. Et kun menisi tommosen 3-tuumaisen ränniin tonne lyö tonne pohjaan, niin se tulee aika matalalle. Että vaan se jos oikein tota pikkusen asfaltin reunasta liippaa siinä, niin ei se on kiva jos putki jää tonne matkan varrelle. Vuosi alkaa olemaan lopuillaan, niin muistellaanpas vähän menneitä. Eli 2012 syksyllä perustin tämän YouTube-kanavan. Ajattelin, että tota rupeen tota kuvaamaan omaa projektia kautta sitten tota muiden projekteja. Ja sitten tota, tein sitä muutaman vuoden tuossa noin ja sitten tota, huomasin, että mun läppärit ja muut ei oikein piisaa enää. Ja sitten ei ollut mitään hyvää editointiohjelmaa, joten se homma jäi sitten. No, pari vuotta sitten
niin ostin tuonne järkkäriin. Ja sitten ajattelin, että mä ottaan kisossa vähän kuvia. Ja sitten yllättäen näin, niin ajattelin kokeilla, että no, miten tuolla järkkärillä kuvaaminen onnistuu. Ja sitten no, aluksahan se oli vaikeaa, kun ei ollut vakaajaa eikä mitään muutakaan juttuja tuossa, mikä helpottaa. Sitten hommasin tuollaiset kunnon vehkeet, että missä on vakaajat, niin se rupesi tuntua ihan kivalta. Joten nyt on tullut tässä tänä vuonna tehtyä näitä videoita enemmän kuin pitkään aikaa. Ja sitten projektikin on edennyt ihan ok vauhtia, no koronaa lukuun ottamatta, ettei päässyt ajan kilpaa. Se on vähän sillä lailla, että mutta no niin, homma on nimittäin semmonen, että eskortti siirtii toiselle puolelle tuohon noin ja sitten tyhjennettiin tämä, missä mä oon nyt värkännyt, asennetaan pikkusen valoja enemmän tänne. Tosiaan nuo penkit, mitkä mä ostin, niin mä saan ne jouluaattona tuotuna tänne kotiin ja ei todellakaan mikään posti- tai matkahuolto, vaan ihan muu toimija, joka tuo sen mulle ne penkit ja päästään se jouluvapailla niin asentamaan niitä penkkejä paikoille ja kahtoon ajoasentoon. Että jos nyt kisot järjestellään, niin pitäisi olla autokin ihan tikissä. Ja sitten nyt jouluvapaalla otetaan vielä tuo toinen eskortti tuohon työalle. Ja jos nyt vähän rupesi pakastaa, niin päästäisiin testaamaankin sitä ja luottaisi piikkerin kautta alle. Ja varmaan nyt mitään muuta videota ei tule tänä vuonna enää. Että ei mitään muuta kuin hyvää joulua ja vauhdikasta uutta vuotta. Palataan ensi vuonna projektien kimppuun ja toivottavasti päästään ajamaan. Ei muuta kuin moi!